Suomenti kaljaporinat. Nyt on ihan maitokaupasta ostettu saksalaisolut Spaten München. Ihan peruslaakeri olisi kyseessä. 5,2-volttinen. Hinta en nyt just muista, mutta ei tää nyt kauhean kallis. Kun 3 euroa. Kolmosella kai se hinta alkoi tällä puolen litran pullolla. Suhtkot vaaleitahan tämä näyttää. Kato mitä sanotaan. Vesi ohramallas humala uute. Ja tosiaan Münchenissä etelä-Saksassa tehty Stammwürze 11,7. Se on varmaan se kantavierteen vahvuus. Joo. Odotan tästä semmoista keskieurooppalaisen humaloinnin prototyyppiä. En usko, että tykkää kovin paljon tästä. Joo. Heti kun tuli tuo vaahtohuoli, niin tiesi, että tää on tässä. En tykkää. Tässä on semmonen, tulee suuhun semmonen liukas olo. Tai miten sen sanoo, semmonen tunkkasen semmonen makian tyyppinen. Ei oo minua varten, mutta hyvin usein saksalaiset olot on just tämän makuisia. Ei, peukku olas. Moro.